sumussa on. Ja on levoton. Tätä siitä joo. Mutta kun se oli mun kahvi, rasvalääkät ja sitten se oli mun kakkapökkaleet, niin why not? No koska ja. Eli sun kakkapökkaleessa oli tänä aamulla tosiaan niin sellainen sotilasasuinen tyyppi, jolla oli suuret kivet tuolla takanansa, eli se kertoi siitä asemasta ja sitten tietokoneen edestä ja näytteli näin. Elikkä mä oon ollut 2 vuotta vessanpytyssä. Terveisiä vaan täältä. Ja ja sitten mä oon saanut kahvitahroihin ihan valideja juttuja. Ja sitten niin miksi tämä ei tämä musiikki tässä nyt sen päin. Mutta muistus nuoriso kaikille, että nää on näitä aikeita ja nää on näitä alitäynnisiä juttuja ja nyt sä olet hakenut toimeentulotukea, jota haetaan sen takia, että ei ole ketään läheistä, joka taloudellisesti tukisi. That's a fucking fact.